Hei! Tervetuloa katsomaan videota, joka käsittelee kansainvälistä viestintää. Kuten näette, kyse ei ole vain kaiken kääntämisestä toiselle kielelle. Kansainvälinen viestintä kattaa monenlaisia kysymyksiä. Voit kommunikoida puhelimitse, videopuheluilla, sähköpostitse, verkkosivustosi kautta, suoraviestien, mainosten ja jopa faksin välityksellä. Kyllä, fakseja käytetään edelleen. Tämä video keskittyy kuitenkin enemmän näiden viestien sisältöön kuin yhden kanavan ansioihin toiseen verrattuna. Katsotaanpa näitä ja sitä, miten voit viestiä kansainvälisesti useilla kielillä. Ensimmäinen huomioitava asia onkin materiaaliesi, verkkosivustosi, sähköpostiesi ja niin edelleen kääntäminen. Nykyaikaisessa globalisoituneessa maailmassa kieltä ei enää tulisi pitää kaupan esteenä. Tekstin ja äänen kääntämiseen on 3 menetelmää. Konekäännös, jossa käytetään tekoälyä kääntämään halutuille kielille. Tekoälyyn perustuva konekäännös on kehittynyt valtavasti viime vuosina, mikä on tehnyt yrityksille ja yksityishenkilöille näennäisesti helpommaksi ja edullisemmaksi viestiä eri kieliä puhuvien ihmisten kanssa. Mutta kuten minkä tahansa uuden teknologian kohdalla, on tärkeää ymmärtää sen rajoitukset. Konekäännösten edut. Ne ovat edullisia, yleensä ilmaisia, niitä on helppo ja nopea käyttää, ne kattavat lähes kaikki kielet, niitä voidaan käyttää sekä puhuttujen että kirjoitettujen tekstien kääntämiseen. Konekäännösten suurin haittapuoli on, että monimutkaisen tekstin kääntämisessä on yhä merkittäviä rajoituksia. Konekäännösten käytännön sovelluksia ovat esimerkiksi saapuvien ja lähtevien sähköpostien ja suorien viestien, keskustelujen, lyhyiden blogien ja sosiaalisen median julkaisujen sekä lyhyiden, spontaanien puhe- ja käännösvaihtojen kääntäminen. Tarkastellaanpa hybridikäännöksiä. Hybridikäännökset tehdään ensin koneellisesti ja tarkistetaan sitten pätevän kääntäjän toimesta. Hybridikäännösten etuna on, että ne ovat edullisempia kuin täysin ihmisen tekemät käännökset. Virheet, kömpelöt sanamuodot ja väärät kontekstuaaliset tulkinnat poistetaan. Hybridikäännösten haittapuolia voi olla vaikeaa löytää kääntäjiä kaikille halutuille kielille. Kieltä tulisi silti pitää mahdollisimman yksinkertaisena, jotta ihmisen tekemän tarkistuksen ja korjauksen vaatima aika pysyy rajallisena. Hybridikäännösten käytännön sovelluksia ovat esimerkiksi verkkosivujen perustason lyhyiden asiatekstien ja käyttöohjeiden kääntäminen. Hyvä. Jäljelle jää siis ihmiskäännös. Nämä ovat käännöksiä, joissa konekäännöstä ei käytetä lainkaan. Äidinkielinen asiantuntija ottaa huomioon kulttuuriset vivahteet, tyylin ja varmistaa aina luonnollisen ja kiinnostavan vastaanoton uudella markkinalla. Jokainen tieto ja toimintakehotus hyötyy kansainvälisestä sisältöstrategiasta, jonka ovat laatineet monikieliset asiantuntijat, jotka ymmärtävät, millainen sananparsi sopii parhaiten heidän maansa väestölle. Ihmiskäännösten edut. Ne ovat ainoita hyväksyttyjä versioita tietyissä laillisissa asiakirjoissa. Ne takaavat tarkkuuden sekä terminologian että viestinnän tarkoituksen osalta. Ne voivat tarjota kulttuurisesti tarkkoja käännöksiä, jotta viestin kokonaismerkitys välittyy lukijalle oikein. Tämä on erityisen tärkeää sosiaalista mediaa käytettäessä. Ne toimivat paljon paremmin puheesta käännökseen palveluina kasvokkain tapahtuvissa tapaamisissa. Ihmiskäännösten haitat, ne ovat kallein vaihtoehto. Ne ovat hitaampia kuin tekoälypohjaiset palvelut, joten ne voivat olla ongelmallisia asiakirjoissa, joiden odotetaan muuttuvan usein ja joilla on tiukat määräajat. Kasvokkain tapahtuvissa tapaamisissa tulkki täytyy varata tiettyyn aikaan ja paikkaan. Ihmiskäännösten käytännön sovelluksia, notaarin vahvistamat asiakirjat, jotka voi kääntää vain auktorisoitu kääntäjä, sekä kaikki oikeudelliset asiakirjat. Sinun tulee myös olla tietoinen siitä, että oikeudellisia termejä voidaan kääntää kielellisesti, mutta niillä ei välttämättä ole lainkaan oikeudellista merkitystä toisessa oikeusjärjestelmässä. Siksi saatat tarvita myös itsenäistä oikeudellista neuvontaa oikeudellisia asiakirjoja käännettäessä. Ihmiskäännöspalveluiden hinnoittelu. Hinnoittelu riippuu käännöksen pituudesta, kielipareista, tekstin monimutkaisuudesta ja lopuksi siitä, täytyykö käännös vahvistaa notaarilla.
Hyvä, tämä kattaa vaihtoehtosi valmiin tekstin kääntämiseen. Seuraavalla kalvolla tarkastelemme nopeasti, miten voit valmistella tekstin, joka on helppo kääntää useille kielille. Kun laadit tekstiä käännettäväksi, voit noudattaa useita ohjeita, jotka auttavat varmistamaan, että teksti käännetään hyvin. Valitsitpa minkä tahansa käännösvaihtoehdon, on olennaista, että alkuperäinen teksti on hyvin rakennettu. Huonosti valmisteltu teksti vain huononee käännettäessä. Ensinnäkin käytä yksinkertaisia sanoja, lyhyitä ja selkeitä lauseita, luettelomerkkejä korostamaan tärkeimmät asiat sekä lyhyitä kappaleita erottamaan eri käsitteet, joita haluat viestiä. Sinun ei tulisi käyttää monimutkaisia liiketoimintatermejä, kulttuurisia tai urheilullisia viittauksia, vieraskielisiä sanoja, metaforia, slängiä tai ammattikieltä, sanontoja. Nämä perustuvat täysin kontekstuaaliseen ja kulttuuriseen ymmärrykseen. Jos mahdollista, sinun tulisi myös välttää tai rajoittaa lyhenteiden, vertauksien, passiivimuodon ja sanan sinä-käyttöä. Monissa kielissä on erilaisia muotoja, jotka eivät ainoastaan erottele yksikkö- ja monikkomuotoja sanasta sinä, vaan myös eri muodollisuuden asteita sekä lauseita tai ilmauksia, jotka voivat olla monitulkintaisia. Jos haluat säästää aikaa tekstin laatimisessa, voit harkita tekoälyn käyttöä. Saatavilla on useita erilaisia ratkaisuja. Tunnetuin niistä on kuitenkin luultavasti ChatGPT. ChatGPT voi tuottaa sinulle tekstiä lähes mihin tahansa tilanteeseen ja melkein millä tahansa kielellä, joka voisi olla kiinnostava. Pyydä ChatGPT:tä luomaan tekstiä sähköposteihin, esitteisiin, verkkosivuille, esityksiin. Sinun tarvitsee vain selittää, mitä haluat, mitkä säännöt haluat ottaa huomioon ja antaa kaikki tiedot, jotka mielestäsi ovat olennaisia. Huomioitavaa. Jos ChatGPT antaa faktoja tai viittauksia, tarkista ne. ChatGPT:n tiedetään joskus keksivän faktoja ja viittauksia. Tarkista teksti ja muokkaa sitä paremmin vastaamaan tarpeitasi ja todellisuutta. Sinä tunnet tilanteesi paremmin kuin ChatGPT. Vastausten valmistelu. Valmistele vastauksesi kansainvälisiin tiedusteluihin. On hyödyllistä laatia valmiiksi portfolio vakiovastaus sähköposteista ja liitteistä, jotta voit vastata nopeasti ulkomaisiin tietopyyntöihin. On hyvä valmistautua jo ennen kuin saat tiedusteluja ulkomailta. Portfolio vakiovastaus sähköposteista ja liitteistä nopeaa vastaamista varten ulkomaisiin tietopyyntöihin. Vastaa nopeasti tai älä ollenkaan. Viivyttely antaa vaikutelman välinpitämättömyydestä tai siitä, ettei ole kiinnostunut asiakkaan tarpeista. Jos tiedustelu tulee maasta, joka on mustalla listallasi, lähetä vain kohtelias kiitos, mutta ei kiitos vastaus. Kohteliaisuus ei maksa mitään ja koskaan ei tiedä, ehkä tulevaisuudessa tilanne muuttuu ja heistä tulee tärkeä asiakas. Vastaa kaikkiin kysymyksiin. Tiedustelija saattaa esittää monia kysymyksiä. Jos jokin vakiovastaus sähköposteistasi liitteineen vastaa kysymyksiin, lähetä se. Jos ei, muokkaa sähköpostia ja liitettä niin, että ne vastaavat kysymyksiin. Käytä asiallista sävyä. Henkilökohtaisuudesta puuttuvat vakiovastaukset eivät anna hyvää vaikutelmaa. Varmista, että vastaajan nimi, titteli ja puhelinnumero ovat mukana sähköpostin allekirjoituksessa. Lisää yksilöllisiä yksityiskohtia, jotta vaikutat suoremmin vastaavalta. Vastaa pyydetyllä kielellä. Suurin osa tiedusteluista on englanniksi. Jotkut ovat tiedustelijan omalla kielellä, mutta toivovat vastausta englanniksi. Mutta silloinkin vastaaminen heidän omalla kielellään tekee erittäin hyvän vaikutuksen. Käytitpä mitä ratkaisua tahansa, alkuperäinen teksti on olennaisen tärkeä hyvän käännöksen saavuttamiseksi. Kuitenkin, kun kyseessä on korkeatasoinen markkinointimateriaali, jossa välitetään tunteisiin vetoavia käsitteitä, käännös ei usein voi olla kirjaimellinen, ja sinun tulee keskustella kääntäjän kanssa siitä, minkä viestin haluat välittää. Tekstien valmistelun jälkeen sinun on pohdittava mainonta- ja markkinointistrategioitasi sekä käytettävissä olevia vaihtoehtoja. Tarkastelemme näitä seuraavalla kalvolla. Oletko nyt valmis digitaaliseen mainontaan ja markkinointiin? Seuraavat ovat tärkeimmät käytettävissäsi olevat vaihtoehdot. Monikieliset mikrosivustot. Palvelun tilaamisen perustelut käsitellään videossa Ensiaskeleet.
Hyvin pienellä vuosimaksulla yritystäsi mainostetaan 35 kielellä, mikä kattaa yli 95% maailman bruttokansantuotteesta. Google-mainokset. Tämä on ehdottomasti suurin verkkomainonnan markkina-alue. Mainostajat luovat kampanjoita ja määrittävät kohdistusasetuksia, kuten avainsanat, sijainnin ja yleisön. Sen jälkeen he tekevät tarjouksia avainsanoista Googlessa reaaliaikaisessa huutokaupassa, jossa mainoksen sijoitus määräytyy tarjouksen suuruuden ja laatupisteiden perusteella. Mainostajat maksavat vain silloin, kun joku klikkaa heidän mainostaan. Mitä paikallisempi markkina ja mitä ainutlaatuisempi avainsana tai lause on, sitä alhaisemmat kustannukset ovat. Sosiaalinen media. Kansainvälisillä B2B-markkinoilla 2 tärkeintä sosiaalisen median kanavaa ovat LinkedIn ja YouTube. Suosittelemme, että aloitatte ilmaisista palveluista ennen kuin siirrytte maksullisiin palveluihin, Compassiin ja muihin verkkohakemistoihin. Compass-hakemisto on maailman laadukkain yritystietokanta, joka kattaa 70 maata ja yli 53 miljoonaa yritystä. Yritysmarkkinoinnin ja myynnin osastot ympäri maailmaa käyttävät sitä uusien kumppaneiden löytämiseen. Yli 7,5 miljoonan kuukausittaisen kävijän ansiosta Compass-hakemisto tarjoaa vertaansa vailla olevan resurssin. Voit mainostaa Compassissa 3 eri tavalla. Rekisteröi yrityksesi ilmaiseksi Compassiin. Päivitä ilmainen yritysprofiilisi Booster Internationalin kautta. Mainosta Compassissa käyttämällä Compassin näyttömainontaa. Suosittelemme ehdottomasti, että aloitat ilmaisella vaihtoehdolla. Muut verkkohakemistot. Jotta potentiaaliset asiakkaasi löytävät yrityksesi, sinun tulee varmistaa, että olet mukana ja asianmukaisesti esillä mahdollisimman monessa sellaisessa verkkohakemistossa, jotka ovat toimintaasi nähden relevantteja. Useimmat, elleivät kaikki, näistä mahdollistavat ilmaisen rekisteröitymisen. Voit löytää luetteloita yrityshakemistoista Exporters Almanakista. No siinä kaikki. Kiitos katsomisesta. Jos haluat ottaa minuun suoraan yhteyttä, ole hyvä ja tee niin vapaasti. Verkkosivustomme ja sähköpostiosoitteeni löytyvät tältä dialta ja alla olevasta kuvauksesta. Jos pidit tätä videota hyödyllisenä, anna sille tykkäys ja tilaa kanavamme saadaksesi lisää näkemyksiä kansainvälisen kauppasi kasvattamiseen. Klikkaa vain tilauslinkkiä ruudulla. Se ei maksa mitään. Jos uskot, että joku tuttusi olisi kiinnostunut, jaa tämä linkki hänelle. Ja jos olet valmis seuraavaan askeleeseen, katso seuraava video soittolistalta. Se on linkitetty juuri tähän.